No niin, hyvää iltapäivää ja kiva, että intoa löytyy heti aplodeihin asti alusta lähtien. Kiitos kutsusta. Sain tämän esiin, tämä on annettu otsikko. Itse en olisi varmaan näin hyvää keksinyt. Ja mä jäin tätä miettimään oikeastaan tätä otsikkoa, kun mä sain tämän, että mitä viestejä tässä otsikossa on. Niin ainakin niin kuin ensimmäisenä tulee mieleen, että tämä innostus on tärkeä asia, että siitä kannattaa puhua. No sitten toinen tavallaan, mikä tässä otsikossa on, on tämä hanketyö ja se, että miten tätä intoa pidetään siinä yllä. Niin tässä on jotenkin semmoinen, toisaalta semmoinen viesti myöskin, että hanketyössä on myös elementtejä, jotka saattaa sammuttaa intoa ja sen takia kannattaa nähdä vaivaa siihen, että sitä intoa pitää yllä. No mä oon itsekin tehnyt hanketyötä, mitä mä sanoisin, 25 vuotta. Että siinä mielessä ymmärrän hyvin, että hanketyössä on elementtejä, jotka myöskin saattaa sammuttaa intoa. Mutta toisaalta tietysti elementtejä, jotka sitä ylläpitää. No, mä oon tutkija taustana ja sitä varten niin kun pyrin jotenkin systemaattisesti nyt lähestyyn tätä aihetta. Ja mä lähden tästä sanasta. Sitä innostus, että mitä tässä oikeastaan tarkoitetaan. Meillä varmaan kaikilla on jonkinlainen käsitys, että mitä on innostua ja olla innostunut. Ja tämä sana itsessään koostuu kahdesta kreikan kielen sanasta, tämmöistä en, eli sisällä. Ja sitten tämä toinen, tämä theos, on sitten tämmöinen juhlallisempi sana, Jumala. Että siinä mielessä niin kuin jos tästä ajattelee, niin innostus on jotakin sellaista jumalallista meidän sisällä. No tämähän kuulostaa niin kuin aika hulppeelta, kun jos mä ajattelen vaikka omaa hanketyöskentelyä, niin että montako kertaa on nyt kokenut jotakin tällaista, niin aika harvoin. No sitten jos katsotaan vähän, että mitä filosofit on ajatellut tästä, että mitä tämä innostus on. Niin Platon sanoi, että se on tämmöinen mystinen inspiraation lähde. No tässä on tämä inspiraatio heti, ja se tulee, mulle tulee ainakin siitä tämmöinen kuin oivaltaminen mieleen. Että ei ole pelkästään ehkä niin kuin intoa piukassa, vaan on myöskin ehkä jotakin niin kuin siinä innossa, joka auttaa oivaltamaan. No sitten tämmöinen fransiskaani munkki ja filosofi Bruno sanoi, että tämä on luova hulluuden tila. Eli tässä on jotakin vallatonta tässä innostuksessa. Kant sanoi, että se on tämmöinen ylevyyden esteettinen kokemus. Ja tämä on jo semmoinen lausahdus, jota mä ainakin jäin miettimään, että mitä tämä oikeastaan tarkoittaa. Mutta tämä ylevyys ehkä tässä on se, mikä tässä kreikan kielen sanassakin tulee tässä teoksessa. Että se pikkasen nousee jonkun arkikokemuksen yläpuolelle. No sitten psykologian puolelta innostusta on yllättävän vähän tutkittu. Esimerkiksi jos verrataan tämmöisiin niin kuin taas epäedullisempiin mielentiloihin, niin niitä on tutkittu paljon enemmän kuin tämmöistä positiivista. Mutta tämä oli aika hyvä tämä, mitä löysin Grissonin sanoneen. Mun mielestä tämä oli tämmöinen aika osuva. Että siis tämä on, kysymys on tämmöistä euforiasta, joka kuitenkaan ei ole psykoottinen tila, vaan tässä on kuitenkin realiteetin taju tallella. Eli tämä on ehkä niin kuin tavallaan se, että pää pilvissä jalat maassa tyyppinen kokemus, jos sen tämmöiselle kielelle kääntäisi. No tässä tietysti niin kuin useasti tämä innostus liitetään lapsiin, että lapset on innostuneita. Se on lapsille ominaista, että leikkiessään lapset innostuu ja lapsi on terve, kun se leikkii. Sitten voidaan kysyä, että mitä ihmiselle tapahtuu sitten, kun ei olla enää lapsia. Että missä se innostus sitten piilee, että onko vaikka projektityössä jotakin sellaista, joka sitten sammuttaa tätä innostusta turhankin paljon. Tai jossakin muussa koululaitoksessa tai jotakin muuta. No tämä on täältä Gustav Wikelandin puistosta, Oslosta
ottanut tämmöisen kuvan. Ja oikeastaan tässä niin kuin tavallaan mun mielestä tulee hyvin esille se, että aikuinenkin voi innostua, kun on oikeanlaista stimulaatioa ympärillä. Että innostushan tarttuu ja tässä voidaan kuvitella, että miten tässä on käynyt, että lapset on alkanut innostamaan isää tai jotain muuta tuttua henkilöä tässä pelleilemään kanssaan. Ja tällä tavalla aikuisestakin voi löytyä tätä innostusta. No, tässä tuli, että tämä innostus niin kuin noissa määritelmissä oli pitkälle tämmöinen jonkinlainen henkinen, mystinen, spirituaalinen tila. Mutta sitten siellä oli se euforia. Ja euforiahan on tämmöinen, voi sanoa, tunnetila. Ja tämä johtaa ikään kuin siihen ajatukseen, että tällä innostuksella on kuitenkin jotain tekemistä vähän arkisemmankin asian kanssa kuin tämmöisen jumalallisen ylevyyden. Että sillä on tekemistä meidän tunteiden kanssa. Ja tunteet, vaikka noin arkikokemuksenahan ne on tämmöinen meidän mielentila ja me koetaan tämmöisenä, että se on tämmöinen psykologinen ilmiö, niin näähän tunteet sinänsä on myöskin hyvin tämmöinen fysiologinen meidän kehoon liittyvä tila. Että sillä on hyvin voimakas tämmöinen fysiologinen aspekti näillä tunteilla. Ja tästä on hyvä esimerkki, että miten voimakkaasti ikään kuin nämä tunteet koetaan kehossa, on tämä suomalaisten johtama Nummenmaan ja kumppaneiden tutkimus, jossa pyydettiin eri kulttuureista olevia, asuvia ja eläneitä ihmisiä värittämään tämmöinen valkoinen ukkeli tai ihmisen hahmo eri väreillä tiettyjen ohjeiden mukaan niin, että se kuvaisi heidän kokemustaan eri tunnetiloista. Ja tässä oli mielenkiintoinen havainto tässä tutkimuksessa se, että eri kulttuureista tulevat ihmiset hyvin samalla lailla väritti nämä kehot. Ja tästä jos katsotaan, että täällä meillä on tässä ylärivillä niin sanotut meidän perustunteet. Viha, pelko, inho, onnellisuus, suru, yllätys ja sitten tämä on tämä neutraali tyyppi täällä. Tämä on nämä ne perustunteet, noin mitä yleensä ajatellaan, että mitä meillä ihmisillä on. Ja täällä meillä on niin sanotut tämmöiset toissijaiset tunteet, jotkut puhuu myöskin jäännöstunteista, mutta kun täällä on tämä rakkaus, niin sitä on vähän ikävä sanoa, että jäännöstunteeni sinuun on hyvin voimakas, että se voi olla, että viesti ei mene ihan perille. Mutta täällä on ahdistusta, rakkautta, masennusta, tämmöistä inhoa, ylpeyttä, häpeetä, kateellisuutta. No näähän on semmoisia, että eihän me useasti sanota ääneen tämän tyyppisiä tunteita, mutta että nämä on kuitenkin olemassa meillä jollain tapaa. Ja me näitä koetaan. No useastihan meillä on näitä esimerkiksi jäännöstunteita, esimerkiksi depressiohan saattaa liittyä siihen, että esimerkiksi tämmöinen vihan kokemus on jäänyt ikään kuin käymättä läpi. Ja se alkaa kääntyä enemmän tämmöiseksi meidän itseemme, tämmöiseksi jonkin tapaiseksi itseä syöväksi tunnetilaksi. No, miten tämä liittyy nyt tähän innostukseen? Tässä ei lue tätä innostusta, mutta mä katsoin sen verran tätä kirjallisuutta, että tämä innostus useasti liitetään tähän onnellisuuteen. Et sillä on jotain läheistä tekemistä onnellisuuden kanssa. Ja siinä mielessä voi ajatella, että työssä ja hanketyössä voi olla onnellinen, jos siinä on sellaisia elementtejä, jotka tukevat tätä innostusta. No, olisi hauska jatkaa psykologis-filosofis-fysiologisella linjalla, mutta ikävä kyllä meillä on jotkut raamit tietysti olemassa tälle hanketyöskentelylle. Ja kaikkiaan me voidaan ajatella, että työllä on olemassa aika selkeät ikään kuin reunaehdot. Työstä maksetaan ja työllä on tarkoitus tuottaa jotain. Ja tässä mielessä meidän on jotenkin tämä innostus laitettava tähän raamiin.
No, tämä on mun ihan oma laatikko tai palkkiviritelmäni, että mitä näitä reunaehtoja on. Yksi on se, että me pystytään parantamaan meidän työn tuottavuutta. Että sellaiset hommat, jossa tuottavuus on vähentynyt, niin nämä työt tahtoo olla, että nämä on myös loppunut. Että ikään kuin vähemmällä enemmän, vaikka se kalskahtaa ikävältä, niin tavallaan tämä on jonkinlainen reunaehto meidän tekemiselle, eli kehittyminen. No, toinen on tietysti se, että tässä on kysyntä ja tarjonta kohdallaan, että teemme jotakin sellaista, mille on olemassa markkinat. Tietysti kun katsoo näitä teidän rolappeja tässä, niin on aika helppo ymmärtää, että tässä on kysyntää olemassa, että sosiaalinen osallisuus, työ ja toimintakyky, eriarvoisuuden vähentäminen, että aika harva varmaan sanoisi, että tässä ei ole kysyntää olemassa. No, se, miten me voidaan ajatella, että me saadaan tuottavuutta, niin ainakin kaksi tärkeää keinoa. Yksi on se, että me hyödynnetään ja kehitetään entistä paremmin teknologiaa tähän me teemme meidän työn tekemiseen. Toinen on sitten se, että miten me organisoidutaan. Miten se porukka, joka tekee sitä työtä, niin miten tämä porukka on organisoitunut. Ja nyt tämä hankeperustainen työskentely on yksi tapa organisoida työtä. Ja mä katsoin tuossa tehtyäni nyt 25 vuotta hanketöitä, että mitä tämä projekti tarkoittaa. Niin projekti tulee latinasta, oliko se projectum. Ja kysymys on täsmällisestä suunnitelmasta jonkun tietyn tavoitteen saavuttamiseksi. Tämä on jotenkin tämä, ja ainakin mun kokemus hanketyöstä on se, että tämä pitää aika hyvin paikkansa, että tästä on kysymys. Ja oikeastaan tähän määritelmään, kun tätä vähän maistelen, niin tähän saattaa liittyä myös semmoisia elementtejä, jotka syö sitä innostusta. Ei välttämättä, mutta siellä on semmoisia elementtejä olemassa. Mennään joihinkin näihin vähän tuossa myöhempänä. No, kaikkiaan, jos viedään sitten tätä innostusta tähän työelämän, tuohon kontekstiin, niin mä ajattelen näin, että nykyään puhutaan aika paljon työn imusta, tästä positiivisesta puolesta ja myöskin jopa tämmöisestä intohimosta, että on intohimo tehdä jotain. Urheilijat puhuu useasti haastattelussa, että on intohimo tehdä, ja monesti näkyy myöskin työelämään liittyvissä haastatteluissa, että henkilöt sanoo, että on ollut intohimo tehdä, että tekee jotakin sellaista, mihin on intohimo. No, mä otin vähän tämmöisen lievemmän tai vähän laajemman skaalan, että mitä tämä innostuksen lämpömittari työssä voisi olla. Niin mä oon yrittänyt kerätä tämä vähän semmoisia termejä, mitä on havainnut, että on tullut vuosien saatossa vastaan liittyen tähän aiheeseen. Jos lähdetään täältä vähän miinuspuolelta, niin tietysti työuupumus on jotakin sellaista, joka on aika vastakkaista lähtökohtaisesti tämmöiselle innostukselle, että siihen liittyy väsymys, siihen liittyy kyynistymistä, siihen liittyy ammatillisen itsetunnon laskua, ja tämä oikeastaan niin kuin on jotakin juuri päinvastaista. Jos mennään ylöspäin, niin sitten voi olla, että stressaa. Sitten on puhutaan työssä jaksamisesta. Yhdessä vaiheessa mäkipiin oli otsikoinut luentoni, että työssä jaksamisen jotakin, niin sain välittömästi palautetta, että ei näin negatiivisesti voi suhtautua asiaan, että työssä pitäisi vain jaksaa. No, mä laitoin sitten tämän kyllä korvantaan ja on muuttunut sen jälkeen positiivisemmaksi, mutta että tavallaan niin kuin, tämäkin on yksi aspekti tässä jatkumolla, voi ajatella. Sitten puhutaan viihtyvyydestä. No, sitten on tämä kaikkien tietämä, mutta jotenkin ameepamainen termi työhyvinvointi, jolla kukin voi oikeastaan tarkoittaa, mistä haluaa sitten puhuakin. Sitten puhutaan vetovoimaisuudesta. Ja sitten jos vetovoimaa vielä lisätään, niin sitten tulee imua. Ja mä ajattelin, että tämä työn imu on ehkä jonkinlainen, jos mä ajatellaan tutkimusta, semmoinen vastine tälle innostukselle. Ja työn imua on tutkittu
jonkin verrankin. Ei läheskään yhtä paljon kuin työuupumusta, mutta joka tapauksessa se on tutkimuksen kohde. Ja noin pääsääntöisesti tämä ajatellaan niin, että tämä työn imu ilmenee kolmella tavalla. Yksi on se, että me koetaan itsemme hyvin tämmöiseksi energiseksi, tarmokkaaksi siinä työssä. Samoin me omistaudutaan sille työlle ja me uppoudutaan siihen. Ja sitten oikeastaan niin kuin kaksi muuta termiä, joita useasti liitetään, on myöskin se, että tulee tämmöistä vastoinkäymisten sietämistä, sinnikkyyttä ja myöskin kokemusta, että on ylpeä sitä omasta työstä. No tässä tämä omistautuminen ja uppoutuminen saattaa tietysti niin kuin johtaa myös harhaan. Ja on hyvä erottaa toisistaan kyllä työn imu ja työholismi. Ja oikeastaan se keskeinen ero, tai yksi keskeinen ero näiden välillä on se, että työn imu tuottaa, tässä meillä on mielihyvän kokemus ja me pystytään irrottautumaan työstä, ja työholismi jotakin sellaista addiktimaista, ja siinä on vaikea irrottautua, ja siinä ei koeta aitoa mielihyvää siitä tekemisestä. Eli siinä mielessä nämä kannattaa asettaa ikään kuin tiettyihin raameihin myöskin tämä omistautuminen ja uppoutuminen. No tietysti tässä on hyvä kysymys se, että mistä tämä syntyy, tämmöinen työn imun kaltainen innostus. Mä oon tähän kerännyt kirjallisuudesta niitä tekijöitä, joiden tiedetään olevan yhteydessä selittävän sitä, että kuinka paljon tätä työn imua esiintyy. Ja tässä on aika monta, niin kuin näkyy, mennään tuolta arvoista oikeudenmukaisuuteen, sosiaaliseen tukeen, palautteeseen, kehittymismahdollisuuksiin, tehtävien monipuolisuuteen, kannustavaan johtajuuteen, vastuullisuuteen. Ja toisaalta tämä avaa myöskin mahdollisuuden siihen, että tämmöinen ikään kuin moninaisuus, että siellä voidaan kehittää sitä ja ylläpitää sitä innostusta hyvin monilla keinoilla. Että ei ole vain yhtä keinoa, vaan meillä on monta asiaa, jonka kautta me voidaan toimia. Mä ajattelin, että jos näitä jotenkin yrittäisi vähän supistaa tätä, että, ja yleensä kolme asiaa me pystytään niin kuin painamaan mieleen, että tässä on vähän liikaa, niin jotenkin mulle itsellään tästä kavalkaadista hahmottuu ensinnäkin, että työn on hyvä olla haasteellista. Että se ei ole liian helpoksi viritetty. Että siellä on sitä monipuolisuutta, mahdollisuutta kehittyä. Ja myöskin, että siellä on se palaute, jonka varassa voi kehittyä. Sitten toinen, mikä täällä jotenkin nousee esille, on mun mielestä tämmöinen yhteenkuuluvuus. Täällä on sosiaalista tukea, oikeudenmukaisuutta, kannustavaa johtajuutta. Nämä on ehkä jonkinlaista tämmöistä niin kuin sosiaalista aspektia siinä ja yhdessä tekemistä ja yhdessä toimimista. Ja sitten ehkä mulle itselle jää sitten omaksi asiakseen omassa mielessäni tämä arvojen yhteensopivuus. Ja mä en muuten osaa arvioida teidän tilannetta, mutta kuvittelisin, että tämä arvojen yhteensopivuus tämän teidän hankeaiheen kanssa, että omat arvot ja sen työn tekemisen arvot sopii yhteen, niin tämä voisin kuvitella, että te olette harvinaisen hyvässä tilanteessa. Ei ole sellaista ristiriitaa, että pitäisi ponnistella kovasti jonkin sellaisen asian eteen, johon ei usko, jota ei pidä arvokkaana. Tämmöisiäkin töitä on paljon, ja näissä tämän innon ylläpitäminen, vaikka kuinka yrittäisi kaikkea muuta, niin voi olla tosi vaikeaa, koska se ikään kuin perimmäinen lankku pettää. Jos mennään sitten jotenkin vähän lähemmäs tätä projektityön arkea, niin mulla ainakin oma kokemus on se, että hanke voi olla sisällöllisesti tosi mielenkiintoinen, se voi sopia tosi hyvin arvoihin ja siinä voi olla erittäinkin haasteellisia tehtäviä, mutta siinä projektityön arjessa tämä projektiporukka jostain syystä keskustelee tosi vähän siitä sisällöstä.
Ja se keskustelu, tässä mä oon nyt yrittänyt tämmöisellä palloleikillä, kun yleensä tutkijoilla on laatikkoleikit, niin nyt mä otin palloleikit, niin eli täällä ikään kuin tämä sisältö jää hyvin vähäiselle, ja esimerkiksi hallinnolliset ja tietotekniset asiat on sitä, mistä ikään kuin tuntuu olevan koko ajan tarvetta keskustella, joka täyttää kokoukset, joka täyttää yhteiset tapaamiset, sähköpostit. Ja tietysti niin kuin sen innostuksen kannalta se, että pääsisi puhumaan siitä sisällöstä, minkä takia sitä hommaa tehdään, niin on varmaankin keskeinen seikka. Ja mulle ei niin kuin varmaan arvatti ole mitään ihmelääkettä, että millä tämä homma hoidetaan. Mutta ehkä tavallaan yksi semmoinen keskeinen seikka voisi olla se, että nämä tietotekniikan käyttöön, tiedon jakamiseen sen avulla ja hallinnollisiin prosesseihin liittyvät asiat on hyvin suunniteltu ja ne on rutiinia. Et niihin ei tarvitse kiinnittää mitenkään erityistä huomiota. Ne on hyvin suunniteltu ja toisaalta kaikki on sitoutunut toimimaan niiden mukaan, jolloin tulee vähemmän semmoisia selvitettäviä tilanteita. Ja näin se koko porukka pääsee vähemmälle ikään kuin sen suhteen, että siitä ei tule semmoista ohjelmanumeroa. Toinen puoli tietysti on sitten tässä se, että on olemassa siellä hankkeessa mietittynä foorumeita, tapaamisia, jotakin virtuaalisia tämmöisiä platformeja tai miksi niitä hienosti sanotaan, tiloja, jossa voi ja on tarkoituskin keskustella ja vaihtaa ajatuksia tästä sisällöstä. Eli siinä mielessä sekin on jotenkin, sinnekin on rakennettu sinne hankkeeseen sellaisia prosesseja tai rakenteita, jotka mahdollistaa sen keskustelun. Tämä ei sulje pois ollenkaan sitä, yleensä epäviralliset keskustelut on kaikkein parhaita. Tässä ei kannata mitenkään tietenkään unohtaa näitä epävirallisia foorumeita, joita on olemassa. Sitten tietysti yksi on tämä, että kuinka korkealla tämä rima on. Että onko maata näkyvissä, onko tavoitteet taivaissa. No tietysti tässä on niin kuin itse ainakin huomannut sen, että jotta hankkeen saa rahoituksen, niin täytyy luvata aika paljon suhteessa niihin resursseihin, mitä on käytössä. Ja tässähän niin kuin saattaa olla se, että on ikään kuin luu kurkussa heti lähtötilanteessa, että tuossa joku sanoi yhden kerran, että on tosi vaikeaa, että jos ei niin kuin pitää toimintaa yllä, jos ei saa ulkopuolista hankerahoitusta, mutta vähintään yhtä vaikeaa on se, että jos sen saa. Ja jotenkin musta se kuvasi hyvin niin kuin yleisesti sitä, niin kuin, ainakin mun omaa kokemusta siitä, että tämä rima on asetettu aika ylös yleensä. Ja tässä on tietysti, niin kuin, jos mä otan vertauksen tuolta urheilun puolelta, että niin kuin korkeushypystä, että tavallaan, että jos se rima on niin kuin kovin ylhäällä, niin sinähän useasti näkee urheilukisoissa, että tulee limboja. Ei uskalla ponnistaa, että on rima liian ylhäällä yksinkertaisesti. Nyt en tarkoita sitä, että jos rima on kovin alhaalla, niin silloinhan niin kuin porukka löystyy. Että ei se ole niin kuin tietysti mistään kotoisin sekään, vaan ikään kuin tämmöinen reippaan ponnistuksen kautta riman yli tavoite on ehkä jotakin sellaista, joka pitää sitä intoa yllä. Ja se liittyy tavallaan tähän haasteellisuuteen, mistä tuossa oli aikaisemmin puhe, niiden työtehtävien haasteellisuudesta. No se, kuinka paljon siellä on nyt teillä esimerkiksi mahdollisuus liikuttaa tätä rimaa, on tietysti niin kuin yksi kysymys. Saattaa olla, teillä on varmaan monia hankkeita tässä, niin tavallaan hankekohtainen myöskin tässä, mutta jos on mahdollista, niin tämä on tietysti hyvä seikka. No tuossa mä sanoin, että niin kuin, tai tämä projektin määritelmä oli se, että se on niin kuin tarkkaan suunniteltu homma jonkun tavoitteen saavuttamiseksi. Niin tähän oikeastaan sisältyy se, että onko tämä projekti sellainen, että se on verrattavissa junaan, joka lähtee paikasta A ja menee paikkaan B juuri niitä kiskoja pitkin, jotka tiedetään, että näin pitäisi mennä. Kuinka montaa innostaa tämmöinen, jos me näin otetaan tämmöinen kalluppi? Okei. Ei ketään.
Ja tässä tavallaan niin kuin tulee tämä, ehkä tämä ristiriita, tämä hanketyöskentely ja innostuksen välillä, koska voi olla niin kuin tosi kiva keksiä ja kokeilla siinä matkan varrella jotakin, jota ei tiennyt vielä siellä alussa, kun sai sen rahoituksen. No tähän en malttanut olla ottamatta kuvaa mun tyttären tyttärestä, joka keksi kastella kukkia niin, että hän laittaa vettä suoraan siihen tuonne niin kuin kukan keskelle, eikä suinkaan sinne juurelle. Ja jos mä kuvittelen tämän niin kuin hanketilanteena, niin mä olin vähän niin kuin hankepäällikkönä siinä pihalla sitten. Ja sitten tietysti kun tämä on mun mielestä niin suloinen tyttö, niin en mä sitten hennannut sanoa, että ei niitä kukkia noin kastella. Että jotta me saadaan sen kukan kasvua oikeasti niin kuin parannettua, niin sinne juurelle sitä vettä pitää laittaa. Vaan mä annoin hänen kokeilla nyt tätä kastelua tällä lailla. No hän keksi kyllä jossain vaiheessa sitten, että voi sitä toisenkin lailla kastella. Mutta tämä on yksi sellainen dilemma varmaan, mikä liittyy tähän innostukseen hanketyössä, että kuinka paljon on mahdollista kokeilla. Ja sitä kautta luoda jotain uutta. Ja tässä on tietysti niin kuin tavallaan myöskin saattaa tulla tämmöinen oikeudenmukaisuuskysymys, että kuka saa kokeilla. Että onko jollakin enemmän etuoikeutta, mahdollisuutta kokeilla kuin jollakin toisella. Ja tässä tilanteessa tietenkin niin voi olla, että jonkun innostus muuttuu jonkun vähemmän innostukseksi. Ja siinä mielessä ikään kuin tämä, mikä tässä oli tämä malli tai nämä tekijät, jotka vaikutti tähän työn imuun, eli tämmöinen tämä sosiaalinen aspekti ja tämä oikeudenmukaisuus on tietysti tärkeää ottaa kuvaan mukaan. Ja siinä mielessä voi ajatella, että on hyvä jotenkin ehkä porukalla miettiä se, että mitä kokeilun varaa meillä tässä hankkeessa on ja missä kohti. Ja kun niitä hetkiä tulee vastaan niin, ja niitä mahdollisuuksia, niin silloin ikään kuin yhdessä keskustellaan niistä. Mutta että oma kokemus ainakin mulla on se, että tämä dilemma on olemassa tässä hanketyöskentelyssä, just tämän hankkeen ikään kuin lähtökohdan ja määritelmän vuoksi. No, mä hyppään ton yli, mä pikkasen on tässä, yritän pitää aikataulun kuitenkin. No sitten oikeastaan niin tähän on porukka. Ja kysymys tietysti on tässä porukkana toimimisesta ja miten me toimitaan porukkana. Ja tässä on aika hyvin se osuu tämä osallisuus, mikä teillä on tässä ihan niin kuin keskeisenä teemana. Että tässähän on kysymys yhdeltä kantilta osallisuudesta, että ollaanko samassa vai eri veneessä. No, mikä tämmöistä yhteenkuuluvuutta jotenkin palvelee siinä, että millä sitä voi siinä hanketyöskentelyssä jotenkin voimistaa, niin varmaan ainakin yksi on se, että on yhteinen selkeä päämäärä. Että kaikki tietää sen, että mitä tavoitellaan. Ja se on niin yksinkertaisesti ja selkeästi sanottu, että se on helppo painaa mieleen, se pysyy mielessä. No, toinen liittyy varmaan tähän oikeudenmukaisuuteen ja tähän, että on yhteiset pelisäännöt, mistä tuossa vähän mainitsinkin, että kaikilla on se oma rooli. Ja oikeastaan niin kuin tässä, se, miten tämä liittyy tähän onnistumiseen ja tuottavuuteen, on se, että tämmöisen yhteenkuuluvuuden kautta tulee mahdollisuudeksi semmoinen hieno asia kuin sosiaalisesti hajautettu kognitio. Onko jollekin tuttu tämmöinen asia? Okei. Ja tällä sosiaalisesti hajautetulla kognitiolla tarkoitetaan sitä, että esimerkiksi siinä hankkeessa se kokonaisuus on sen verran laaja ja monimutkainen, että yksi ihminen ei hanskaa sitä. Mutta se on mahdollista hanskata sen kautta, että se kokonaisuus jaetaan osiin, jotka meidän on mahdollista yksilöinä ymmärtää ja niiden parissa työskennellä ja viedä sitä hommaa omalta osaltamme eteenpäin. Ja tämä sosiaalisesti haettu kognitio käytännössä useasti on sitä, että me jokainen meistä, jotka on mukana siinä hankkeessa, pystyy hyödyntämään sitä yhteisöä vuorovaikutuksen kautta
sen asian eteenpäin viemisessä. Vaikka se on vähän tämmöinen hienolta kuulostava homma, tämmöinen sosiaalista hajotettu kognitio, niin kysymys on kuitenkin hyvin pitkälle vuorovaikutuksesta ja siitä mahdollisuudesta siihen. Ja siihen, että tietysti, että kokee sen luontevana ja että siihen, että se ei ole jotakin, joka häiritsee toisia, vaan että se on jotakin, jolla on olemassa tila ja aika siinä hankkeessa. Ja sitä kautta pystytään ikään kuin yhdessä ääneen ajattelemalla myöskin viemään sitä asiaa eteenpäin. Mutta tämähän edellyttää tietysti luottamusta. Ja oikeastaan tämmöisen sosiaalisen kognition yksi semmoinen, jos käyttää sanaa niin kuin pahimpia vihollisia, on se, että käy ilmi, että ideoita otetaan esimerkiksi omiin nimiin. Tämä helposti johtaa siihen, että näitä ideoita ei enää halutakaan jakaa. Mä ainakin itse olen kokenut, että en mitenkään erityisesti omissa hankkeissani, mutta yleensä tutkimusmaailmassa tämän tyyppinen on jonkinlainen elementti, joka on hyvä ottaa huomioon. Ja siinä mielessä se, että ollaan kokemus tästä yhteenkuuluvuudesta on tärkeä, koska se luo turvallisuutta siihen, että voidaan jakaa asioita ja ideoita. No ainahan kaikki ei mene niin kuin suunniteltiin kuitenkaan, vaikka hankkeen määritelmä tämmöinen onkin. Ja tämmöisessä tilanteessa tietysti voidaan ajatella, että me voidaan jotenkin miettiä sitä toimintaa sen kannalta, että miten ihminen yleensä käyttäytyy tämmöisissä kuormittavissa, stressaavissa tilanteissa. No kaikkiaan, jos vähän yksinkertaistaa, niin on kaksi tämmöistä tapaa toimia sekä yksilönä että sitten yhteisönä, ryhmänä stressitilanteissa. Sopeutumista edistäviä keinojen käyttäminen tai tätä sopeutumista ehkäisevien keinojen käyttäminen. No, tyypillisiä sopeutumista edistäviä keinoja on se, että me ennakoidaan tilanteita, valmistaudutaan niihin. Esimerkiksi voi ajatella, että tämmöinen luentotilanne on jonkinlainen stressitilanne ja se, että siihen yrittää valmistautua, niin on tämän mallin mukaan parempi keino kuin se, että sitä murehtii kovasti, että se kohta tulee. No, sitten tässä on tämä sosiaalinen tuki, asioiden jakaminen muiden kanssa ja omasta hyvinvoinnista huolehtiminen. Nämä ovat tämmöisiä hyvin tunnistettuja sopeutumista edistäviä keinoja. Nämä ei välttämättä johda siihen, että tämä stressitilanne tai tämä stressitekijä poistuu kokonaan. Yleensä se jonkin verran vähenee, mutta se mitä tässä tapahtuu on se, että se vaikutus meihin vähenee huomattavasti enemmän. Eli se ei aiheuta meille enää tämmöistä murehtimista, märehtimistä, fysiologista yliaktivaatioa, unettomuutta, tämän tyyppisiä asioita. No, näitä sopeutumista ehkäiseviä keinoja on tämän asian välttely yksin tai porukassa, asian kieltäminen kokonaan, pakeneminen tilanteista, esimerkiksi ei mene tilanteeseen, että vaikka ei tule pitää sitten luentoa. Sitten tämän kovasti niin kuin tämän homman pyörittely päässä, tämmöinen herkistyy sitä kautta ikään kuin, että se on koko ajan tuolla myllää päässä. Tai sitten, että synnyttää tämmöisen päinvastaisen reaktion siihen tilanteeseen kuin mikään oma tunnetila. Esimerkiksi voi jännittää kovasti, mutta esiintyy kovin rempseesti. Tämä on aika kuormittava yksilölle tämän tyyppinen ikään kuin vastakkaisen ilmiasun antaminen sille omalle tunnetilalle. No, näitä käsitellään useasti, tai nämä käsitetään aika paljon yleensä niin kuin yksilöominaisuustoimintana, mutta näitä voi miettiä myöskin, että miten ryhmä toimii. Että nämä pätevät aika pitkälle myöskin tämmöiseen ryhmänä käyttäytymiseen. Ja yleensähän me tämmöisessä, kun joku alkaa mennäkin vähän pieleen, niin me käytetään näitä molempia. Ja mä en tätä tarkoittanut näyttää mitenkään niin, että nyt voisi sanoa, että äläpäs nyt välttele tai äläpäs nyt pakene. Että tästä ei ole kysymys, vaan kysymys on siitä, että me porukkana, meidän pääpaino on näissä sopeutumista edistävissä keinoissa. Vaikka me samaan aikaan käytetään useasti myöskin näitä sopeutumista vähentäviä keinoja, tämmöisiä defensiivisiä, puolustuksellisia keinoja. No sitten voi olla, että tämmöisten
Vähän lievempien pieleen menemisten ohella projektikausi on sen verran pitkä, että tapahtuukin jotain ihan merkittäviä muutoksia. Ja tämä on varmaan semmoinen yksi seikka, joka koettelee tätä innostusta, että meillä on niin kuin selvä suunnitelma, siihen rahoitus, ja sitten tapahtuu jotakin, vaikka meistä riippumatonta, ja meidän pitää niin kuin pyrkiä sen asian kanssa jotenkin elämään. Ja yksi tapa ikään kuin lähestyä tätä on tämmöinen koherenssin kokemisen malli. Kuinka monelle koherenssi on tuttu? Okei, tämä on jo aika monen. Tämä oli tuttu termi. Eli tämä on tämä Aaron Antonovskin kehittämä käsite, jolla tarkoitetaan, jos on ymmärtänyt oikein, niin aika pitkälle tämmöistä luottamuksen tunnetta siihen, että se mitä elämässä tulee vastaan, niin se on jollain tapaa loppupeleissä ymmärrettävää, hallittavaa ja että on että mulla tai meidän porukalla on olemassa voimavaroja tämän homman hoitamiseen, tästä selviämiseen. Jonkinlaista tämmöistä elämän kantokykyä. No, tämähän on yksi semmoinen tutkimus, mitä Antonovski on tehnyt, on, kun hän tutki näitä keskitysleireiltä selviytyneitä ihmisiä, lähinnä kai naisia oli tässä, ja alkoi ihmettelemään, että mitä varten noin kolmas osa niistä, jotka oli selvinnyt, niin heillä ei ollut mitään tämmöisiä emotionaalisia ongelmia. Että miten voi selviytyä, oli tämä kysymys. Ja tästä tuli tämä salutogeneesi, eli tämmöinen niin kuin terveyttä, vastauksia kysymykseen, että miksi ihminen pysyy terveenä. Eli vastakohta patogeneesille, että miksi ihminen sairastuu, tuli tämä salutogeneesi. Tietysti nyt jos mennään takaisin tähän projektimaailmaan, niin oikeastaan mä oon laittanut tähän niitä oikeastaan tämmöiset kolme kysymystä, joita silloin on ehkä hyvä keskustella jollain tasolla siinä projektiryhmässä, jotta ikään kuin tätä kokemusta tämän projektin ja meidän yhteisen tekemisen kantokyvystä pystytään vahvistamaan. Tämmöisiä peruskysymyksiä, että mistä tässä on kyse. Tässä se, mihin tällä pyritään, on se, että tästä asiasta muutoksesta tulee ymmärrettävämpi. Toinen se, että miten voi vaikuttaa. Kaikkien tiedetään, että vaikutusmahdollisuudet on tosi tärkeä hyvinvoinnin kannalta, mutta että näissä muutostilanteissa useasti jää epäselväksi se, että mihin minä tai me voidaan oikeasti vaikuttaa. Eli se asema päätöksenteossa ja sitä kautta se mihin voi vaikuttaa, niin tästä ajatus on se, että tästä tulee hallittavampi. Ja sitten kolmantena se, että mitkä tämän muutoksen vaikutukset on mun omaan työhön, meidän yhteiseen työhön ja tälle projektille. Ja tämän tyyppisten kysymysten, en tarkoita, että nämä pitää niin kuin kerralla käydä läpi näin niin kuin litaniana tästä, vaan että ikään kuin sen muutosprosessin myötä sopivissa kohdissa tämän tyyppisiä aiheita voi ajatella pitävänsä esillä ja näistä voi keskustella. No ihan lopuksi, niin tietysti tämä projektityö tai projektikausikaan ei ole pelkkää työtä. Ja tuossa olikin siinä stressin hallintahommassa oli se, että miten, että tämä omasta hyvinvoinnista huolehtiminen on myös tärkeää. No se, mistä on aika paljon tutkimusta ja keskusteltukin viime aikoina, on tämä työn ja muun elämän yhteensovittaminen ja myöskin tämä irrottautuminen työstä. No tähän mä oon laittanut, mitä tutkimuksesta nousee, semmoisia kokemuksia, jotka ennustaa hyvää palautumista työpäivien välillä ja viikonloppujen aikana. Yksi näistä on se, että me henkisesti koetaan päivittäin irrottautuvamme työstä. Sitten tämä kontrolli on vähän ovelaisena tässä kohti. Tämä tarkoittaa sitä, että kun me on irrottauduttu työstä, niin me koetaan, että meillä on kohtuullisesti vaikutusmahdollisuuksia siihen, että miten me vietetään vapaa-aikaamme. Ei niin, että se voitaisiin kaikesta päättää, mutta siinä elämäntilanteessa me koetaan, että tämä on
jotenkin tasapainossa, että näistä asioista mä pystyn nyt itse päättämään ja näistä päätetään sitten yhdessä ja näistä päättää ehkä sitten joku muu. No sitten tulee tämä löhömisen ja aktiviteetin välinen niin kuin rajankäynti, että molempia tuossa niin kuin tutkimusten perusteella tarvitaan. Siis sitä, että me tehdään jotakin vapaa-ajalla myös sellaista, joka kehittää meitä, ehkä jotakin muuta ominaisuutta meissä kuin se projektityö. Ja toinen on se, että on tämmöistä löhömistä rentoutumista. Et silläkin on sijansa. Että varmaan tässäkin rentoutumisen suhteen, niin ihan samalla lailla kuin työssäkin, niin annos tekee myrkyn, että siinä mielessä se annostelu on niin kuin oleellinen juttu. Mutta tuossa on tavallaan näitä kokemuksia, mistä voi jotenkin miettiä sitä omaa tilannetta, että mitkä mulla on niitä käytännön toimenpiteitä tai tekemisiä, jotka tuottaa tämän tyyppisiä kokemuksia. Ja tässähän on semmoinen niin kuin hyvä puoli, että silloin kun me unohdetaan tämä työ ja irrottaudutaan siitä, niin voi lohduttautua, jos tarvii, niin myöskin sillä, että eihän meidän aivot lakkaa raksuttamasta niitä työasioitakaan. Että kyllä aivot on sillä lailla niin kuin aika ovella elimeillä, että se työstää asioita myöskin silloin, kun me ei sitä aktiivisesti omassa mielessämme tehdä. Ja näistähän on ihan kokemuksia ja tämmöisiä arkihavaintoja, että tämmöisiä oivalluksia syntyy useasti silloin, kun me on tehty ensin ahkerasti jotain, laitettu se syrjään ja sitten vasta palataan siihen jonkin ajan kuluttua. No ihan näin lopuksi, niin mä ajattelin, että en mitenkään niin kuin yrittää johtaa sivuraiteille teidän projekteja, mutta kuitenkin sanoa sen, että projektin lopputulos, vaikka se ei olisi juuri se, mikä on suunniteltu, niin se voi olla hyvä tai se voi olla jopa parempi kuin se, mitä on suunniteltu. Joo, kiitos. Mielelläni ihan vastaan kysymyksiin tai kommentteihin. Loistava, ihan erinomainen esitys. Kiitos viisaista ja tavallaan niin kuin rauhoittavista sanoista siitä, että miten tässä nyt pärjätään ja miten sitä intoa ja tätä sitä työn imua pidetään yllä tässä jatkossakin sitten siellä, kun palataan niin työpöytien ääreen. Olisitteko te halunnut jotakin Mikaelilta vielä kommentoida tai kysyä? Mutta varmaan, onko sulla mahdollisuus jäädä tänne vielä? Meillä on 3 asti täällä periaatteessa. No, tuolla vapaata. Oma projekti tällainen semmoinen, että 3 alkaa seuraava kokous. Joo, selvä. Eli nyt se sitten olisi tilaisuutta hyväksenne. Joo, näin on. Mutta jos ei nyt tässä kohtaa tule mitään mieleen, niin kiitetään kovasti Mikaelia. Ja, no niin, joo, hyvää päivän jatkoa sinulle.